Moikka! Tällä videolla jatketaan matkaa täällä Ranskassa. Tässä Ripouvillé jää taakse ja matka jatkuu ensin Egissamiin. Matkaa on vain noin 22 kilometriä. Tervetuloa videolle mukaan! Onhan tääkin hienon näköinen. Niin kuin nämä kaikki kylät varmaan täällä. Katsotaan saadaanko täällä parkkiauto. Tällaisella junallakin pääsis. Käänny oikealle. Auto mahtui tällaiseen matkaparkkityyppiseen ratkaisuun. Tämä oli aika kallis. 4 tuntia maksoi 11 euroa. Tästä oli tosi lyhyt matka keskustaan. Ja tähän aikaan vuodesta niin tosi vähän porukkaa täällä. Niin aika rauhassa sai käveleskellä ja tutustua kaupunkiin. Yksi mun suosikki oli tää kirkon torni ja tää Haikaranpesä. Niitä on hauska katsella ja seurata aika paljon meinaa. Tällä seudulla tuntuu olevan. Mutta tässä vähän nyt tätä kaupungin maisemaa ja ilmettä. Oli kyllä nätti kaupunki käydä tuossa kiertämässä. Kannatti pysähtyä. Oli kyllä aika kallis toi pysäköinti, mutta täällä kun ollaan, niin Jatka ajoa 100 metriä kunnes tie päättyy. käytiin. Ja Nyt jatketaan matkaa. oikealle. Paljon täällä on kyllä porukkaa. Käänny stop-merkin kohdalla oikealle ja ajasi A36 on suljettu. Siirrytään uudelle reitille. Sitten matka jatkuu. Kiva auringonpaiste nyt taas tässä. Näiden viiniviljelmien läpi. Aika kaponen tää tie. Tässä Ranskan moottoritiemaisemia nämähän on aivan valtavan hyvässä kunnossa, mutta kyllä näistä hintalappua tulee, jos näitä pitkin ajelee. Toki nopeasti pääsee siirtymään, mutta katsotaanpa kohta paljon näistä saa maksaa. Tästä näköjään otetaankin vaan toi lappu. Mä keksin hinnastoa. Sitten maksetaan tää tiemaksu. Veikkauksia paljon maksaa. Ei mitään hajua. Paras näyttää. €11,80. No sillä vissiin. Ei mitään ilmastohuvia tämä kyllä. No niin, sitten matka jatkuu. Tästä aletaan saapua Besançoniin. Katsottiin Park Fortnightista. Täällä olisi tällainen matkailuautojen parkki, niin ajellaan nyt sitten sinne seuraavaksi. Tässä vielä suurin piirtein tämä meidän ajoreitti, noin 160 kilometriä tuli tälle pätkälle matkaa. Yksi paikka oli vapaana. Tällainen nyt sitten ainakin seuraava yö. No on kyllä tosi kirkas vesi. Matala. Tämä matkailuautojen parkki sijaitsee kyllä tosi hyvällä sijainnilla, aivan tässä joen rannassa ja muistaakseni maksoi 7 euroa yöltä, että ei ole kyllä hinnallakaan pilattu. Tässä vähän tätä kaupungin maisemaa, käytiin käveleskelemässä vähän ympäriinsä siellä täällä ja on myös puistoa ja sitten tässä oli hauska tällainen alue, missä toi terassi näkyy tuossa taustalla, niin siihenpä jäätiin sitten istuskelemaan ja oli hauska seurata tätä koiraa, joka niin innoissaan haki aina tuota palloa. Mutta ilta oli kyllä tosi nätti, että oli tosi kiva
käveleskellä tuolla ja katsella maisemia. Nyt on perjantai-ilta, mutta kovin on hiljaista täällä kaupungilla. Et yleensä viikonloppuisin niin ei mennä minnekään kaupunkiin, mutta tehtiinpä nyt tällä kertaa poikkeus ja katsotaan millainen yö sitten tuossa parkkiksella on. Tässä vielä iltamaisemia ja tämä kaupunki vaikuttaa siis kaikin puolen todella mukavalta. Ainakin nyt alkuillasta niin on tosi hiljasta tässä. Nyt kävellään tonne linnalle. Ihan hyvä oli nukkua tuossa. Yllättävän rauhallinen, vaikka noin keskustassa toi sijainti, mutta kyllä siinä porukkaa varmaan jostain baarista yöaikana tuli, niin ainakin heräsi. Mutta käydään katsoa toi linna ja sitten jatketaan matkaa. Se oli se parkkiskin yöaikana täyttynyt matkailuautoista, että paljon tänne tulee porukkaa. Hieno ilma tänään. Tästä linnalle oli noin 2 kilometrin kävelymatka. Ja täytyy mainita vielä tuosta matkailuautojen alueesta, että siinä oli myös vesipiste ja tyhjennysmahdollisuudet. Eli varsin hyvä paikka. Tässä matkan varrella on tällainen pieni puisto, missä on muun muassa antiikkiaikaisia roomalaisia pylväitä ja raunioita. Sitten aletaankin kohta saapumaan perille. Tässä on vielä tiukkaa ylämäkeä ja portaita jonkin verran luvassa. Tämä ensimmäinen osa tästä linna-alueesta on maksuton. Tässä pääsee jo vähän tutustua ja katselee myös ylhäältä maisemia, mutta kannattaa kyllä tonne maksulliselle puolellekin myös mennä. Tästä lähdetään kiertää tuonne päin. Mika selvitteli tätä linnakohdetta etukäteen ja kertoi mulle, että täällä on vissiin jonkunlainen eläintarha. Ajattelin tässä, että okei, että tää on nyt, tässä kun on nämä kaverit, niin tässä on varmaan nyt tätä eläintarhaa. En siis osannut yhtään odottaa, että minkälainen eläintarha tuolla onkin sitten odottamassa. Nyt aletaan saapua tänne toiselle alueelle. Tän sillan jälkeen alkaa sitten tämä maksullinen alue. Täällä on myös tällaisia kavereita täällä. Kyllä valtavan hienot maisemat täältä ylhäältä tonne kaupunkiin. Ja muutenkin tää linna-alue, siis tää on ihan valtava. Me ollaan nyt täällä maksullisella puolella. Tuo ensimmäinen osuus on ilmanen. Sitten tulee tää 13,50 taisi maksaa tää. On kyllä, tossa luki, että jos haluaa kiertää nämä kaikki, niin puoli päivää kannattaa varata aikaa. Ja 3 tuntiakin on silleen, että jos tän kokonaan kiertää. Ei me varmaan nyt ihan kokonaan. Mutta kyllä tässä kannattaa käydä, hieno UNESCO-paikka.
Tämä linna-alue on todellakin aivan valtava, että pari museoa käytiin kiertämässä ja sitten tässä on tätä ulkoaluetta ja kohta alkaa sitten selviämään, että kuinka tai minkälainen eläintarha täällä siis onkaan. Seitsemän kilsaa tuli kävelyä. Sitten tuli tällaiset ranskalaiset herkut tuolta matkan varrelta. Ja tää muutti nyt sitten tänne autoon. Tästä sitten matka jatkuu kohti Annesijärveä. Vielä 1 yö ollaan matkan varrella, mutta sitten ollaan leirintäalueella, minne paikka ollaan varattu jo 2 kuukautta aikaisemmin. Tässä matkan varrella pysähdyttiin kaupassa ja tämä reitti meni nyt tällaisia pienempiä teitä pitkin, eli ei tietulleen. Tässä vielä suurin piirtein reitti kartalla. Noin 150 kilsaa tuli tälle pätkälle. Tultiin tällaiselle camping car parkkiin, eli tässä pitää hankkia tuollainen kortti. Eli jos sitä korttia ei ole etukäteen, niin voi ostaa sen tuosta automaatista ja sitten sille kortille ladataan saldoa ja sillä pystyy maksaa. Näitä vastaavia paikkoja on lukuisia, missä voisi hyödyntää tätä korttia. Tämä oli todella rauhallinen matkaparkki ja tässä kohta aamun uusvamaisemia, mutta sellainen juttu tässä illalla kuitenkin kävi, mistä jo tuolla Instagramin puolella kerroinkin, että kun oltiin menossa jo nukkumaan ja kuulin, että joku yrittää avata meidän autosta lukkoon, niin mä säikähin ihan täysin, että nyt meidän takatalliin murtaudutaan. Mika nousi ylös ja kysyi tältä mieheltä, että mitä sä oikein teet, niin hän yrittikin ihan tosissaan avata meidän WC-kasettiluukkua, oma WC-kasetti toisessa kädessä. Siis hän oli aidosti luullut, että meidän auto on häneen, kun oli vaan niin saman näköinen ja ihmettelikin, että mikä siinä on, että lukko ei aukea. Että näinkin voi siis käydä. Nyt lähdetään kohti Annesijärveä. Ensin näitä pikkuteitä tässä alkuun, mutta sitten puotellaankin moottoriteitä pitkin. Pikkupätkä mennään taas Motariaan ja katsotaan nyt millainen lasku tästä sitten tulee. Alkaa olemaan se... Suunnittele oikealla ja aja tielle 404. Se Sveitsin 40 alkaa olla aika edullinen. Saa puotella koko vuoden sillä hinnalla. On kyllä upeat maisemat täällä. Sitten maksetaan tää osuus. Saa nähdä taas paljon menee. Noniin. 18.10. Aika suolasta.
Taas otetaan lipuketta vaihteeksi. Nyt sitten maksetaan tää lyhyt pätkä. Luulis, että tää nyt ei ois ihan hirveesti. Pysyttele oikealla suuntaan Albertville. Niinhän sitä luulis. Tossa on toi. Siis tää maksaa 17,70. 31 kilometriä. Kyllä on hinta lätkästä. Meidän reitti kulki suurin piirtein näin. Noin 130 kilometriä tuli matkaa. Jos tämän toisen tietulliosuuden haluaa välttää, niin tästä menee tällainen pienempi tie, paljon liikenneympyröitä, mutta ihan ok ajella ajettiin sitä takaspäin, niin sillä välttää ainakin tuon toisen tietullimaksun. Kiva kun katsoit videon. Jos tykkäsit videosta, niin muista klikata tykkään. Seuraavassa jaksossa ollaan sitten täällä Annesijärvellä, huikeissa maisemissa. Moikka!